Jollakin on näköjään tullut kiire, kun on jäänyt juomapullo kiven päälle. Huomenta, huomenta. Olipas intensiivinen aloitus tälle aamua. Myöntääkö joku muu, että lapsien laittaminen kouluun aamuisin on erittäin raastavaa hommaa. Meillä soi siis herätyskello 6:30. Lapset on menossa, tai lähti 8 kouluun. Ja 6:30 aina tuntia ennen kuin kouluun lähetään, 7:30 suurin piirtein, niin on herätys. Ja mä herätin ne normaalisti, menin alas keittää kahvia ja söin siinä pari voileipää aamupalaksi. Ei niinku millään, ei millään ruvennut lapsia kuulumaan. Ja mä huusin ja kirosin. Mikä aloitus tälle vapaapäivälle. Kauheella ressillä sitten, kun kello oli varttia vaille ja lapset vihdoinkin tuli aamupala pöytään, niin 15 minuuttia aikaa ennen kuin koulu alkaa, niin sitten tullaan kyllä syömään. Ja sitten tietysti odotetaan, että aamupala on valaamis, mutta ei. Jos kerta haluaa nukkua pitempään, niin ei voi odottaa, että kaikki on valaamina kultatarjottimella, kun sieltä sängystä vihdoin jaksaa nousta, vaan sitten tehdään kyllä aamupalakin itse. Ja näin meillä toimittiin tänä aamuna ja tuossa 10:50 vaille lähdettiin kouluun. Toivottavasti kerkesivät. Onneksi ei joku reilu kilsa kouluun ja pyörillä lähtivät, niin ei ehkä tullut myöhästymismerkintää Vilmaa. Joo, meillä eletään jo vähän niin kuin kesälomaa elämää puoliksi. Ainakin lapset elää. Mutta uusi päivä, keskiviikko, mulla on vapaa päivä. Ja päivä täynnä ohjelmaa. Tervetuloa seuraamaan. Elämää muurahaispesässä 1. kesäkuuta. Hyvää huomenta. Täällä on jo täys tohina päällä heti aamusta. Huhheijaa! Kello on 8:20. Lapset lähetetty kouluun vihdoin ja viimein ja koira lenkitetty. Ja nyt voi alkaa mun rento vapaapäivä. Minä lähden nyt ensimmäisenä tallille tekemään tallihommat. Tänään on muutenkin sitten. Tänään pitää käydä. No ensinnäkin Vilmalla on kampaaja. Se on kauan odottanut, että pääsis kampaajalle. No mulla oli eilen tilipäivä tai tuli lisät. Ja lupasin sitten, että nyt pääset kampaajalle sitten sopivasti ennen päättäjäisiä, niin Vilmalla kampaaja tänään 4:00. Ja ennen sitä tai siinä välissä, kun lapset tulee koulusta, niin pitäisi käydä kahtoa jotain kevätjuhlavaatteita. Tai ei nyt mikään juhlat sinänsä, mutta siis päättäjäisvaatteita, ettei nyt tarvii ihan kollareissa lähteä viimeiselle koulupäivälle. Joten semmoista luvassa tänään. Sitten illalla takas tallille ja vähän ratsastelua. Ja täällä on siis tosi kurja synkkä ilma. Tuulee, on kylmä ja varmaan tulee vietettyä jonkun aikaa myös sisällä tänään. Ihan vaan oleskella. Mutta sehän on vapaapäivän tarkoituskin, niin ei ole yhtään huono omatunto. Pääskyset rakentaa taas pesää tänne, tuonne nurkkaan. Siellä oli viime kesänäkin pesä. Tämmösiä kivoja alivuokralaisia täällä tallilla. Nää on tosi söpöjä. Terve! Upsan! Tallihommat tehty ja seuraavaksi kotiin. Kohta alkaa olemaan lounasaika, niin kotia syömään. Olipas raitis ilma olla tuolla pihalla touhuilemassa. Ainakin piristy. Mä olin nimittäin tosi väsynyt iltavuorojen jälkeen. Yeah.
No niin, nyt on käyty shoppailemassa lapsille koulun päättäjäisiin vaatteet. Kello on 3:30, 4:00 on kampaaja, joten tässä on ollut vähän nyt tämmöstä taas kiireen tuntua. Kerättiin käydä syömässä Heseessä. Ja tota, niin. Äkkiä hetken huilia, sitten lähdetään käymään kampaajalla. Vilma pääsee vetämään kesäluukin. Nopea ostoskassi check. Tässä on nyt siis Jeren, mitä me nyt Jerelle löydettiin. Siis kyllä oli ihan helekatin vaikeeta löytää housuja 10-vuotiaalle pojalle. Ei kerta kaikkiaan. Ne oli joko liian isoja tai sitten ne oli liian pieniä, mutta tämmöset löytyi nyt. Tämmöset aika kivat farkut löyty. Mistä nämä löyty? Kappaalista. Oikein kivat. Ja sitten Hennesiltä löyty teepaita valkoinen. Hän saa sitten ihan itse valita, että ottaako hän tämän tämmöisen teepaijan vai. Laittaako tämän mustan sitten? Haavistaa varmaan molemmat periaatteessa. Niin, tai laittaako molemmat. Tämä oli mun mielestä aika kiva. Tämä on vähän siistimpi kaulus, teepaita. Tämmöiset oli Jeren ostokset. Ja Vilmalle löytyi kevätjuhlamekoks Big Bokista tämmönen musta tyylikäs ylipolven mekko. Eka ajateltiin, että ei ylipolven, mutta sitten löytyi tää ja tää istui kun nenä päähän. Tässä on tämmönen kiva yksityiskohta tässä rinnuksilla. Tämmönen reikä. Ja mitähän tää maksoi? Tää oli varmaan... Oho. Tää oli 40, mutta sitten tietysti kun liittyi... Niin, minähän aina kun liityn sitten jäseneksi kaikkiin maailman kerhoihin, niin tota, mitähän tästä sai? -20% hinnasta pois, niin aika kätevää. Ja Jeren farkuista mä liityn Kappalin klubin jäseneksi, niin -25% hinnasta pois. Melkein 10 vähempi hinnasta pois, niin sehän jopa kannatti. Liittykää aina mukaan kaikkiin kerhoihin, niin saatte aina tarjouksia ja alennuksia. Se on aina kaikki kotia päin. Tadaa! Kesäluukki on valmis. Lähti reilusti, mutta jäikin vielä reilusti. Pääasiassa, että saatiin nämä latvat tasotettua ja ihanan letiinkin sai sieltä. Vilmalla on niin ihanan väriset hiukset. Luonnon väri. Ootko tyytyväinen? Mm-hmm. No niin, hyvä. Eihän siellä ulkona tarvinnut istuakaan, niin siirryttiin Zeronkaan tähän sisälle ja mä ajattelin ruveta editoimaan samalla tässä, niin kaksi kärpästä yhdellä iskulla. Jälleen ollaan kotona, tällä kertaa tallireissulta. Haloo, miksi näin sumea? Hei kamera, etkö pysy nyt perässä? No, miksei se nyt? No nyt. Täällä ollaan. Kello on kohta 8:30 illalla. Ja tämän päivän toinen kauppakassi check. Tällä kertaa elintarvikkeita S-Marketista. Panskuja. Pähkinöitä Jerelle, pähkinöitä Vilmalle. Ja mulle roasted almonds, manteleita. Ja Zerolle herkkuja. Sitten piti tehdä taas löytö. 3 pakettia jäätelöä 10. Siis oikeesti 10. Ja vielä tämmösiä herkkujäätelöitä, niin aa että. Muroja. Mehua. Lisää mehua.
Tää on muuten sairaan hyvää Fun Light Ice Tea. Suosittelen kokeilemaan. Rakkaa. Soija. Juhua. Leipää. Nektariineja. Lisää leipää. Ja lisää jugua. Ja profiilirahkaa. Nää on best. Ja vähän lisää juguja. Ja ekstran cocktailpiirakoita. Näitä tehdään nyt iltaruuaksi vielä. Joo, mitähän nämä makso? 36 euroa olisiko ollut, mutta sitten mulla oli veikkauksesta, olin pelannut kaikki tai ei mitään, niin siinä oli voittoa 27 euroa, niin eihän nämä maksan. Mä jään nyt lappaan näitä tuotteita kaappiin ja laitan piirakat uuniin ja yritän ehtiä editoida tämän videon vielä tänä iltana, huomenna aamuvuoro, joten pitää mennä ajoissa nukkumaan. Kiitos jälleen, kun olitte mukana mun päivässä ja jaksoitte katsoa tätä arkista aherrusta. Nähdään taas seuraavalla videolla. Moikka!